Verkkoviran jakelu tipahtaa. Kiinteistön huoltomestari Seppo muistelee, tuliko varavoimakonetta koeajettua ja huollettua tänä vuonna. Varavoima ei käynnisty. Mitäs nyt? Tuttu tekniikko sähköyhtiöstä tutustuttaa Sepon helppoon ratkaisuun. KV-Setin kunnossapitopalvelut ja KV Care-alusta. KV Carein avulla Seppokin voi toteuttaa varavoimakoneen koeajot ohjeistetusti vaihe vaiheelta. Myös mobiilisti. Testaamalla konetta piat nähdään jo ennakkoon ja ne voidaan korjata ennen suurempia vikatilanteita. Varavoimakoneen tiedot löytyvät yhdestä paikasta. Työt näkyvät selkeinä raportteina digitaalisessa työhistoriassa. Myös vika-ilmoitukset ja huoltotilaukset onnistuvat sovelluksella. Seppoa hymyilyttää. Nyt varavoiman olemassaolo, huolto ja testaaminen ei pääse unohtumaan ja varavoima todella toimii tosipaikan tullen. KVZ Oy. Varavoiman asiantuntija.